pitäisi varmaan sitä pakoputkea lähteä kattelemaan. Ja sit vois lähteä ajaa pikku terapia-ajelun. Oisko siinä mitään järkeä? Häh? Onks meillä nyt tota... Mulla on hävinnyt yksi juttu nyt jonnekin, mä en tiedä missä se menee. Ei siellä hirveästi ainetta oo ja pitäis päästä 500 kilsaa. Mitenköhän se toteutuu? Kyllä se varmaan siitä jotenkin kuulkaas toteutuu nyt tää homma. Nyt lähdettiin menemään. On se sitten kaunista. Kaksi kaunista marjaa vierekkäin suoraan saksalaisen autoteollisuuden hyvinvoivasta linjastosta. Ai ai. Täällähän on tuttuja liikenteessä. Mä en vaan tiedä kumpi tästä pääsee ensin. Täällä on tuttuja liikenteessä. Hienon näköinen auto. Mitäs ihmettä täällä oikein tapahtuu, kun 50 rajoitukset ja... Siinä on teille ääniä, mitkä kuuluu, kun on pakoputki rikki. Se ei dieselissä ole niin tarkkaa. Mä käyn sen korjauttamassa tossa. Jos se olisi parilla kolmella kiinnikkeellä kiinni, se on tällä hetkellä se putki, niin kahdella kiinnikkeellä kiinni. Se perimmäinen kiinnike sieltä nyt puuttuu. Se kyllä kestäisi pitkän matkaa tälleen kiinni, mutta ei nyt luoteta siihen. 240 kilometriä kohteeseen. Tässä on nyt vähäsen taaperrettavaa tässä nyt sitten on. Vähäsen on taaperrettavaa. Tänään on tällainen pikkunen ajelupäivä ja katsotaan mitä tästä nyt sitten tulos pitää tänään. Tänään on suuri päivä tässä ja toi vasen kaista, kun mä käännyn tuolla sopen korpeen, niin pitää hyvissä ajoin ryhmittäytyä. Eikö se silleen mene? Vasemman kaistan keissi, kyllä te varmaan senkin muistatte. Jaha, kohta päästään toivon mukaan. Saamaan pakoputki takaisin kiinni. Mä menen kyllä tähän väliin. Toi ei mä oon tosta menemään, ennen se koukkaa tän kaisen kautta. Käänny oikealle, sitten tien päässä. Käänny oikealle. Käänny oikealle, sitten tien päässä. Käänny oikealle. Mennäänkö halpa renkaaseen? Katsotaan saammeko siellä jotenkin kiinni tämän systeemin. Pakoputki on rikki! Hei, se nousee ylös. Se nousee! Ruosteeton väyrynen! Vaikka Mercedes onkin harvinaisen kestävä auto, ei se voi toimia häiriöittä ilman kunnollista huoltoa. Hyvä tulee!
Sitten lähtee. Kerrankin tulee puhdasta vuoristoilmaa täältä putkesta. Hieno on uusi maailman paras. Komeen Mercedeksen suositteleva. Sitten ollaan taas tien päällä tässä. Jostain pitäis käydä polttoainetta etsimässä halpaa. Halpaa ja tai halpaahan ei saa mistään, mutta minkä takia mun navigaattori väittää, että ei vittu, onks tähän tullut 60 rajoitus? Tässä oli ennen 70. Nyt siinä on 60. Ja mä posottelin 70 vanhojen aikojen kunniaksi. Kun mähän oon ajanut tätä tietä oikeesti, mä oon varmaan tuhansia kertoja ajanut tästä autolla. Ja nyt vasta huomaan, että täällä on 60. Sellaista se kuulkaas ihmiset on. Onpa soudan näköistä täällä mikähän tietää nyt sit on. Siis kun tossa on vedetty, levitetäänkö sitä tietä vai mitä tässä suunnitellaan, kun tässä on tällaisia tehty tähän oikealle puolelle tätä hommaa. Forssan maksalaatikko. Forssan kuuluisin asia. Forssan maksalaatikko. Se on muuten oikeesti hyvän makusta. Se on raikasta ja ravitsevaa. Mikä antaa kyllä ihan varmasti semmosen hyvän meiningin. Nyt se hävisi navigaattorista se osoite kiinni, mitkä mä oon menossa. Etsimme suuresti käänny takaisin, jos mahdollista. Litteliä. Missäköhän se voisi olla? Sä oot vähän syyhän sote, koska sä oot fani. Niin mä oon. Ja mä näen paremmin sitä. Niin. Sen takia mä pystyn. Niin sä näet. Paremmin itse. No kerros nyt, missä se on. Käänny takaisin, jos mahdollista. Käänny vasemmalle, sitten käänny vasemmalle. Tää mua sitten vituttaa tässä, kun tää ei pysy täällä. Tää on ihan helvetin kuhmurainen tää tiekki täällä. Rautakanki kävely MM-kisat. 17.8. Rautakanki kävely. Täällä on tikkunekkomies. Mitä nää tässä tekee? Tehdäänkö täällä niinku jotain lamppuja?
Missä helvet? Ei tästä tuu mitään taas. Mä lyön kohta tän kiinni tän vehkeen. Keskustaan mennään tästä näin. En tiedä missä on Lidli. Onks täällä edes Lidliä? Yhtään ei oo. 300 metrin jälkeen käänny oikealle kiertoliittymästä ensimmäinen ylkäinen niskaista. Käänny oikealle kiertoliittymästä ensimmäinen ylkäinen niskaista. Missä se keskusta täällä? Ei näy. Nyt pitäis löytää se Lidli. Lidli jostain. Ei näy. Missäköhän ihmeessä täällä olisi Lidli? Näet sä missään? En oo näin. Tossa olisi Sale, mutta se on niin kallis paikka, että sinne ei viitti mennä. Joo, mutta mä en oo vielä kerran. Ai nyt vasemmalle! Onko siellä takana ketään? Mä en näe. Millähän tästä pääsis? Ei siellä ole kyllä ketään tuolla takana. Tää on kyllä taas niin... Tää on kyllä niin taas laitonta meininkiä olla ja osaa. Toisaalta en mä tiedä miksei tässä saisi peruuttaa. Ei tossa ketään oo. Mennään sit tänne näin. Kun ei täällä ketään oo, niin kai se on sama sitten vaikka menee vähän tälleen. Katsotaan, päästäänkö me tästä Lidlin ääriä. Olisi kyllä kiva, kun löytyis, niin voisi sitten vetää ykköselle maaliin. Tästä on vielä 100 kilsaa matkaa ajettavaa, niin olisi vähän niin kuin murua rinnan alle saatavilla. Mut nyt pitäisi tietää, että minne päin. Suoraan ilmeisesti, kun ei tästä muualle pääse. Tee U-käännös, sitten käänny vasemmalle. Tee U-käännös. Käännös oikealle tulossa. Tässä on kyllä taas sen näköisiä paikkoja, että tässä voisi olla jotain kauppoja. Lidli! No niin on! Hyvä. Kiitos. Sä näet paremmin kuin minä. Mistä se johtuu? No, sä oot vanhempi ja mä oon nuorempi. Siitä se johtuu? Joo, vanhemmilla. Paljon vanhemmilla ihmisillä on huonompi näkö ja paljon nuoremmilla on parempi. Niin, juoksette sitten kovempaa? No juoksen. Kun vanhukset? Joo, koska vanhoilla on vanhempi selkä ja rinkka. Selkä ja ranka voi mennä niinku katki. Niin voi, se on mennyt jo moneen otteeseen katki poikki. No nuorilla taas on vähän nuorempi selkä ja ranka ja sitten nuorilla pystyy... Menee nuorella selkärangalla, pystyy juosta kovempaa. Joo, kyllä. Niin, mihin mä löysin tämän auton? Koska iso... 50 metrin jälkeen käänny oikealle. Koska lasten selkärangat on niinku enemmän, pitäisi olla kausi. Niin ne ei mene niin nopeasti rikki. Niin. Ei, se on syyveen. On. Mä haluaisin ton heti. Hyvä.
Nyt ollaan perillä. Nyt lähdetään. Otetaan tällaista. Herkkua. Missä täällä on maito? Mutta ehkä mitä vaatii kun suuntaan? Missä maito? Onko te täällä? Otetaan sulle se limsa. Nyt lähdetään tutkimaan, saadaanko me täältä maitoa. Mitä? Mitä vaatii niistä noin kaksi muutolita? En mä tiedä. No, maailman paluumatkalle. Katotaan. Nyt ollaan täällä. Tällaisessa paikassa. Siinä on positio. Noilla pärjätään. Matka jatkuu kohta. Jaha, sitten koitetaan taas tätä tietä. Tätä tietä, onko se ABC muuten tossa? Thank you.
asfaltti viime vuonna? Tää on sen näköinen, että tää on kohtuu uutta asfalttia. Vihreän vehkeen kaa täällä, mutta
siinä olisi jollekin bisneskulma. Vuokrataalukin siinä tollanen hyvännäköinen kiinteistö.
mikä siinä tulee, näet sä? Onks komea? No. Mä en tiedä miksi se näytti noin leveältä, mutta... Joo, mutta mä oon se niitä paikassa mä oikealle. Tästä on seuraa 22 kilsaa.
mennään sitten tänne päin ja ihmetellään. 100 metrin jälkeen käänny oikealle. Ihmetellään maailman menoa. Olemme saapuneet Harjavaltaan, niin kuin näette. Onkohan tää nyt sitten tie kotio? Nyt mennään Toijalan kautta kotiin. Joku sanoi, että Toijalan takana ei ole mitään, mutta kyllä mä luulen, että siellä on. Kyllä mä kovasti luulen, että siellä on. Täällä on heinän teko tai viljan teko, ei tullut kuvaa nyt. Tää on vähän ehkä huono tää 4K-kamera. Seuraava kamera, minkä mä hommaan, jos... Miks tää meni kokonaan auki? Seuraava kamera, minkä mä hommaan, niin on semmonen pikkunen, mikä tekee vaan Full HD:tä. Se on helpompi käsitellä. Siis niinku tän tyylinen, tossahan semmonen on. Se on helpompi käsitellä. Tai siis en tiedä, siis tossakin on se, että se on vähän kiikkerä tässä, mutta joissain paikoissa toi vaan on heittämällä mukavampi käyttää toi kamera kun toi toinen. Ai ai. Semmosta se on. Siinä on ollut ihan kiva levä, kun se on. Onko tämmönen 90 kilometriä tunnissa, niin tää on hyvä nopeus. Nyt mä oon huittisissa, ihmiset, kuulkaas, täällä näin menossa. Huittisten lihapojat. Siitä pääsi Sastamalaan, Turkuun ja pitkin. ABC Huittiselle pääsi siitä. Ja kohta sais Hyundaita ja Toyotaa täältä näin. Olis tarjolla sellaisia juttuja. Siellä Loima 3. Täällä menee muuten joku erikoiskuljetus, kun kattelee totakin autoa tuolla, niin tää on etu. Onks tää mukaan joku leveä kuljetus jonkun mielestä sitten vai? Mun mielestä tollanen vois mennä turvallisesti tossa ilman mitään juttuja. Se oli mun mielipide asiasta. Kyllähän se aika reunaan menee tää kuljetus, mut jos siihen laittaisi jotain äärivaloja enemmän ja sille, että se näkyy, niin en mä näkisi mitään ongelmaa tossa kuljetuksessa. Tonne meni rautatie tonne pönttelyyn ja sit se jatkuu tosta eteen. Mikähän tää tällainen nyt sit oikein olikaan? Voi Jeesus sentään taas, mihin mä oon joutunut? Ei tää on niinku... Ootsä koskaan ajatellut, hei, että sun kannattais mennä hakeutua lääkärille? Joo. Ei vaan, kyllä musiikkia piisaa. Ihan älytön määrä musiikkia. Ja tässä ei tietysti vielä ole kaikki, vai? Ei ole kaikki, niitä löytyy lisää. On tässä kyllä melkoinen hei, arsenaali musiikkia. Hei, kato. Tuu, hei. Niin on hyvä, että on tuuletin siinä katossa, se tekee vähän vilposta, mutta musiikkia näköjään riittää. Minkä mä huolisin, jos mä huolisin? Mulla oli muuten tällä silmä, rippasin niitä omiin. Mulla oli 3 näitä, kaikki hajosi sen urakan aikana. 1250 nauhaa oli niinku liikaa tällaiselle. Mutta se toimi hyvin. Mutta se ei ole sellainen, mitä mä haluaisin. Mä haluaisin Sarpin. No toi on vähän sitä. Toi on vähän sinne päin. Minkä merkkinen täällä, kun mä näen? Ei tää Sarppi ole. Tää on joku JVC tai joku. Mut siis ton tyylinen ja ton ikäluokan... Nekki. Onks se Sarppi? Ei kun nekki. Niin, no se on niitä Japski-nekkejä. Se on niitä hyviä nekkejä. Sulla on aika uutta. Niin, mut Ysäri ihan sä keräät. Toi on kyllä kasarivehe. Toi. Onhan täällä kasarivehe. Voi helvetti, täällä on kasajotaan musiikkia.
Niin, mutta tää on hyvä. Nää on oikeesti helpotin hyviä vehkeet, nää. Voi päättää ne mutkin huoneet nyt. No, se on ihan nätin näköinen. Ai mitä? Mä kysyn sieltä, mikä tämän asunnon omistaa, niin kysyn, että voisisko näillä kohta nää mutkin huoneet? Voi oikeesti kiinnostaa. Kattokaa ihmiset, Salora. Salora. Ja tekniksi, mulla on muuten tollanen jossain. Ellei oo muuten ihan ajossa, en oo varma. Joo, kyllähän täälläkin. Kivoi vehkeitähän täällä on. Ei vois muuta sanoa. Kyllä muuten oikeesti tällaisessa ympäristössä kelpaa ruokaa ja kahvia tehdä. Totta. Putki TV, Philipsi, Samsungi. Se on kyllä littu, se on liian uusi. Duksin putkivehe. Kyllä täällä kivoi juttui vaan on. Sitten täällä on näköjään... Nää on näitä DVD-juttuja. Mä en kyllä oikein henkilökohtaisesti... Oohan, täällä metsolat näköjään vedetty. Oho, se me ylhäällä kato VHS ja yläpuoli niin. Kaikki täynnä sen yläpuolellakin. Kyllä. Tää on vissiin vihreät. Hei, nyt löytyi se mielenkiintoinen osasto. Oliks tää oli se pimeä levydivari? Mitäs tää on nyt? Mäntsälä mielessäin. En mä taida viitties käydä läpi. Mulle heti jotain ACDC, vaikka ei tää nyt on mulle niinku sellaista ykkösmusaa, mutta siis se on vähän sellaista... Miten sitä ACDC? Ei se mun mielestä ole oikein heviäkään. Ei se on vaan oikein... Sliippareita. Kyllähän taas kiva. Onks siinä kaikki sun LP:t vai? Ei. Sun on lisää jossain? Oh, ei oo täällä. No. No, kiva pinuhan siinäkin on. Kyllä siinä riittäis. Näissä on vaan hirveä homma, tiedätkö, radiohommas, kun yrität siellä sumussa yrittää kohalleen. Niin, siinä on se oma juttu se. Mutta kelpais. Joo. Jaa, onks tää nyt taas ollaan takaa? 500 metrin jälkeen käänny vasemmalle kiertoliittymästä toinen erkanemiskaista. Ollaan tällaisessa paikassa. Tässä on tällainen liikenneympyrä ja liikenneympyrä on. Kumpaa suuntaan pitää kiertää? Häh? En tiedä. Onko sillä kolmio? On. Satama. Onkohan tää Litli? Mitäs sieltä pitäis sit ostaa, jos sinne mennään? Ei, no siis mä kysyin mitä, en sitä, että mitä ei ainakaan. No, ehkä pulla joku. Pulla? Joo. Tai ehkä joku. Vaikka olisiks. Lihis. Katotaan, jos tässä on Litli jossain. Mä en yhtään tiedä. Kyllä tää nyt tänne ajatti. Tän mukaan tää saattais jopa ollakin. Saattaisi jopa ollakin jotain. 200 metrin jälkeen aja suoraan eteenpäin kiertoliittymästä toinen erkanemiskaista. Tästä pitäisi mennä suoraan. Aja suoraan eteenpäin kiertoliittymästä toinen erkanemiskaista. Mitähän tossa lukee ketun pesät? Mitä on ketun pesät? Satama. Mikä satama täällä on? Tiedät sä? Et tiedä. Siinä on tuo mielessä. Mikä on? Siinä oli mielessä äsken. Missä? Äsken meni. Ai meni. Täällä on muuten semmonen täällä on muuten semmonen ilma, tai siis semmonen tunnelma, että niinku semmonen syksyinen tunnelma, toi aurinko paistaa tuolta jo vähän matalammalta ja sellaista vähän vilposampaa tuntuu ja... Hei, katos mikä tossa. 300 metrin jälkeen aja
suoraan eteenpäin kiertoliittymästä. Ensimmäinen ylkäpikiskaista. Sitten käänny oikealle. Silläkö jaksaisit sit kotiin? Joo. Kahdet ihmiset. Ei oteta enää kaksi, otetaan vaan yhdet. Sitten mä haluan punneen. Aja suoraan eteenpäin kiertoliittymästä. Ensimmäinen ylkäpikiskaista. Sitten käänny oikealle. Otetaan jotain kunnon ruokaa eikä pullaa. Mä sanoin just, että viis. Mutta mä haluun pullea ihan piirakas. Minkä? Pullea on ihan piirakas, missä on semmonen japea pullea kuori. No en mä tiedä, onko täällä pulleita lihapiirakoita. Mennään tänne varjoon, ettei tää lämpenä oikealle. No täällä voi olla. Jos täällä sattuis olemaan vaikka tota... Ytyissä on aina hyvät eväät. Otetaan tää. Tässä on hyvä paikka. Ai ai ai. Sit käydään tuolla. Sit mennään käymään vielä Lidlissä, että jaksetaan ajella kotio tässä. Käydään hakemaan vähän murua rinnan alle ja sen jälkeen jatketaan matkaa. Tämähän on iso Lidli. Täällähän on tosi iso Lidli. Nakkipiiloja ja limsaa. Hyvä. Siellä on vaan yksi nakkipiilo. Hyvin, mutta nakki on piilotettu. Ai on. Joo, on. Onko se niin hyvin piilotettu, että sitten ei löydy ollenkaan? Ei ole niin hyvin. Vähän sitä näkyy tuolla. Piilostaan, nakki piilostaan. Mutta hyvin tarkoita siis silleen, että... Paljon vähemmän on ulkopuolella nakkii kuin sisäpuolella. Kyllä se oli ihan hyvä täällä akasta. Kuvaako stei? Hyvä. Kuvaatko muuten steimiä? En. Nykää tätä soitosta päälle ja sit lähdetään. Kartta, se on 16 kuukautta vanha. On hyvä. Löytyyks meiltä kotiin tie? Muuta reittiä, muuta määränpäätä, koti, nopein reitti. Sitten lähdettiin menemään. Mene. Tuli käytyä Akaan Lidlissä. Mitäs kautta me nyt mentäis sitten minne? Käänny takaisin, jos mahdollista. Tää on nyt vähän sekasin tää mun navigaattori, et se oikein tiedä minne mun pitäis mennä. Pitäisikö mennä niinku tosta tonne? Ilmeisesti tänne. 100 metrin jälkeen käänny oikealle, sitten aja moottoritielle. Navigaattori sekoisi ilmiä. Käänny oikealle.
oikea, menis vaan se olemaan. Nyt me mennään Hämeenlinnaan seuraavaksi. Joo. Olis pitänyt mennä vanhaa tietä pitkin. Tää on vähän tylsä tää moottoripi. Siellä on niin koirahan se. Uskokaa tai jälkää, mutta mä oon tosta